Moikka vaan! Nyt on taas uusi jakso tullut telkusta ulos. Sehän tämän jälkeen on enää 2 jaksoa, eli aletaan viemään viimeisiä. Nyt tämän jakson aiheena oli riskit. Ja mä uskon siihen, että siis tuomareille tämä oli tosi tärkeä jakso, koska kaikkea mahtavaa, upeaa voi ideoida ja suunnitella ja näin, mutta jos toteutus ei ole samalla viivalla eikä ymmärretä niitä riskejä, mitä mihinkäkin asiaan liittyy, niin siellä on aika paljon niitä karikkoja, mihin se koko projekti voi kosahtaa. Joten tämä oli tärkeä tehtävä myös itselle. Toki yrittäjänä ne riskiarviointi on käytännössä arkipäivää ja koko ajan punnitaan sitä, että onko tämä semmoinen riski, mikä me voidaan ottaa, kannattaako tätä ottaa, voiko tätä jotenkin pienentää, mitä tähän liittyy, mitä pitää ottaa huomioon ja niin edespäin. Joten oli kiva tietenkin kuulla tuomareilta, että he olivat ihan tyytyväisiä kyllä mun esitykseen ja aika syväluotaava mulla taas jälleen kerran oli siinä mukana. Tietenkin hyvin pieni osahan telkkarissa taas ymmärrettävästi näkyi, mutta se mitä sieltä nostettiin ylös, niin on tämä markkina. Jukka sanoi sieltä osuvasti, että te menette ihan lilliputtina jättiläisten liigaan, joka siis on ihan täysin totta, että me mennään sinne kylmähyllyyn, missä on isoja perinteisiä toimijoita. Mä näen itse sen, että joo, se on tietynlainen niin kuin uhka, mutta se on myöskin mahdollisuus. Eli se, että me tuodaan sinne jotain uutta, me pystytään ehkä tekemään jotain semmoista, mitä kaikki isot ei pysty tekemään. Sitten mä luotan tähän meidän tuotteeseen niin paljon, että se kyllä puhuu puolestansa. Et meillä on niin paljon hyviä ominaisuuksia siellä, mitkä erottaa sen niistä muista. Tietenkin toivon, että me saadaan heti alkuun paljon niitä kokeilijoita, että mennään ennakkoluulottomasti testaamaan chia-välipalaa ja sitten siitä ihastuttaisiin tuotteeseen. No sitten toinen, niin meillähän on luomutuote. Siihen liittyy sitten niin kuin omat lainsäädäntönsä ja oma riskinhallintansa niin sanotusti, mutta siinä nyt ei ole meille mitään uutta, koska me ollaan luomutoimija noin muutenkin. Sitten nyt Foodinin valikoimaan tulee ensimmäinen tuote, tämmöisen niin kuin helposti pilaantuva kylmätuote. Ja siihen taas sitten niin kuin liittyy omat riskinhallintansa, mutta meillä on oikein hyvä valmistaja kumppani tässä, joilla sitten taas on kokemus tämän tyyppisistä tuotteista. Ja sitten jälleen kerran nostan Foodvestia myöskin tässä, että heidän kanssaan ollaan voitu myöskin pallotella niitä riskejä, mitä sitten tämän tyyppisiin tuotteisiin liittyy. Ja ne koen, että on hyvin hallinnassa tällä hetkellä. Eli tuoteturvallisuus on kunnossa. No sitten lisäksi meille tulee ympäri maailman raaka-aineita. On mangot, on chia, on kookosmaito ja näin edespäin, niin luonnonmullistukset, korona aiheuttanut konttipulaa esimerkiksi. Eli kaiken näköisiä niin kuin riskejä liittyy myös siihen raaka-aineiden saatavuuteen, mutta tässä taas peräänkuulutaan sitä ennakointia ja se on taas sitä riskin arviointia ja riskinhallintaa, että hei, että meillä on jatkuva tuotevirta. Me tiedostetaan se, että kuinka monta viikkoa menee, että me saadaan Vietnamista kookosmaitoa ja sitten siihen aina muutama viikko lisää, kun näitä yllättäviä asioita voi aina tapahtua. Osasin odottaa, että ohjelmassa nostetaan myöskin tämä mun kommentti puolison kanssa yrittämisestä, joka on niin uhka kuin mahdollisuus. Tämä on hauska aihe, koska tästä kysytään aika tosi usein. Kai se on suhteellisen harvinaista vielä, että puolison kanssa
tehdään näin tiiviisti. Mutta joo, kuten ohjelmassa sanoin, niin ainakin tähän asti se on ollut kuitenkin enemmän mahdollisuus ja koen, että myöskin niin kuin iso mahdollistaja siinä, missä Foodin on nyt. Koska silloin, kun me ollaan Lassen kanssa tavattu, niin me ollaan oltu aidosti molemmat niin kuin tosi kiinnostuneita tästä alasta. Meillä on ollut samanlaiset ajatukset, tai on edelleen samanlaiset ajatukset siitä, että mihin me halutaan Foodinia viedä, mitkä asiat on meille molemmille tärkeitä. Tämä on meille molemmille enemmän kuin työ. Tämä on harrastus, tämä on elämäntapa. Tämä on se, mikä niin kuin antaa sisältöä elämään. Ja se on sitten taas tosi tärkeää siinä, että puolin ja toisin löytyy sitä ymmärrystä, että jos toisella menee myöhään toimistolla tai tulee vähän pidempi työmatka tai mitä vaan, niin toinen ymmärtää sen, että hei, että tää on tärkeä asia ja tää vie tätä meidän niin kun yhteistä yritystä taas eteenpäin. No mutta sitten ne, mikä niin kun riski tai uhka siinä on, niin aika herkästi ne työasiat seuraa kotiin. Etenkin silloin, jos me ollaan eri mieltä jostain asioista, niin kyllähän ne kotiin tuppaa tulemaan ja sit syömään sitä niin kuin yhteistä aikaa. Meilläkin on pieniä lapsia, jotka vie arjesta luonnollisesti aika ison osan, niin se kahdenkeskinen aika on joka tapauksessa hyvin kortilla. Ja sitten kun meillä on vielä tämä meidän yritys ja innokkuus niin kuin tähän, niin no, se kahdenkeskinen aika niin tuppaa helposti menemään vähän tänne työn puolelle ikään kuin enemmän. Joo, mutta tähän asti ollaan ainakin selvitty ihan hyvin ja koen, että kuitenkin kaikkein tärkeintä on se, että me ollaan samalla viivalla niin kuin siitä, että mitä me halutaan elämältä ja mihin me halutaan sitä aikaamme käyttää. Joo, mutta siis kiva ja tärkeä jakso oli tälläkin kertaa. Asioita, joita joka tapauksessa täytyy miettiä ja näin. Nyt on sitten enää markkinointi- ja mainontajakso ensi viikolla ja sitten tuleekin jo suuri finaali ja sitten tuotteet tulee kauppoihin. Siis ihan mahtava matkahan tämä on ollut tähän asti tosi hieno kokemus kaikin puolin. Hei, haluan isosti kiittää kaikista kommenteista ja palautteista ja ollut ihan tosi hauskaa, kun jopa tuolla kaupassa ollaan pysäytetty ja toivotettu tsemppejä ja meidän yrityksen sähköpostiin on tullut myöskin tsemppejä, niin ne on ollut tosi arvokkaita. Kiitos kaikista niistä ja kiva, jos taas jotain kommentoitte, minä käyn siellä lukemassa niitä varmasti ja vastailemassa.